Mä pääsin testaan Elisalla Applen $3500 Apple Vision Pro VR-headsettiä. Ja tässä on mun ihan nopeat mietteet siitä, että millaista näitä laseja oli käyttää, joten mennään suoraan asiaan. Eli paljonhan näistä on jo puhuttu, lähinnä jenkkitubettajat on tehnyt näistä videoita, ja niissä on ollut isona puheenaiheena näiden painavuus, että ne on todella painavat sun päässä. Mutta ei tuntunut mun mielestä siinä nopealla testillä hirveän painavalta, itse asiassa aika kevyiltä. Ehkä se oli se olettamus, että kun niistä on puhuttu paljon, että ne on tosi painavat päässä, että mä jotenkin oletin, että se tuntuisi paljon painavammalta, mutta siinä testatessa jälkikäteen aloin miettiä, että hetkinen, ne oli aika kevyet. Ja myös tämän testin aikana siinä oli se Solo Knit Band, eli se paljon yksinkertaisempi tavallaan päähihna, ja se ei tuntunut mitenkään tässä nopeassa testissä epämukavalta. Eli tässä tulee 2 hihnaa mukana, siinä tulee semmoinen vähän tyypillisemmän näköinen, mikä tulee suurimmassa osassa VR-headseteistä, ja sitten tämä Solo Knit Band, mikä on kaikessa Applen markkinoinnissa muun muassa näkyvillä. Ja tästä mä kyllä tykkäsin tosi paljon, se on mun mielestä tosi simppelin näköinen, ja kuten sanoin tässä nopeassa testissä, headset ei ollut liian painava, eikä toi päähihna tuntunut mitenkään epämukavalta. Eli siinähän on se perinteinen VR-laseista tuttu semmoinen reunus, kun sä katot siitä, että se ei näytä ihan täysin oikeata maailmaa, vaan siinä on semmoinen pieni musta reunus, mutta se kameran laatu siellä toki hyvin valastussa tilassa, ja sitten se itse käyttöliittymän 4K-resoluution laatu oli kyllä huikea verrattuna noihin kaikkiin muihin Metan ja muiden laitteisiin, mitä mä oon päässyt tässä testaamaan. Eli se kyllä jos jokin näytti sitä, että tää on laadukkaampi laite kuin mitä tähän mennessä on ollut markkinoilla. Myös tästä löytyy omat kaiuttimet suoraan sun korvien päältä, ja niissä se tila, ääni ja muutenkin äänenlaatu video kattoessa oli kyllä aika huikea. Ja tästäkin mä olin kuullut jo etukäteen muissa videoissa, että ne on yllättävän hyvät, mutta silti se yllätti, että kun mä katsoin sitä videoa, niin se ääni kuului niinkin kovaa, ja se ei silti kun mä katsoin, kun muut testas sitä siinä, se ei hirveästi kuulu ulospäin se ääni kuitenkaan, siinä ihan vieressäkin seistessä. Eli se on kyllä todella vakuuttava se tila-ääni, mikä näistä löytyy. Mutta yksi juttu, mikä näistä tuli heti mieleen kanssa, on se, että tää on todella henkilökohtainen laite, ja se tuli siitä mieleen, että tämä on asetettu tämän toisen henkilön silmille, ja sen takia esimerkiksi silmien träkkäys ei ihan toiminut, koska se ei ollut mun silmille kalibroitu, niin se kyllä toimi, mutta se ei toiminut niin hyvin kuin se olisi voinut toimia. Eli välillä kun mä katsoin johonkin, yritin klikata, niin se ei välttämättä rekisteröinyt sitä. Ja se tietysti vähän vaikutti siihen kokemukseen, mutta jos se olisi ollut kalibroitu mun omalle silmille, niin sitten se olisi toiminut tietysti paljon paremmin. Mutta se henkilökohtaisuus on sekä hyvä asia että huono asia. Huono asia siinä mielessä, että tämä on $3500 alkaen, niin se olisi aika kiva, jos sä pystyisit helpommin jakamaan tätä laitetta, näyttää muille. Tämä on kuitenkin uutta siistiä teknologiaa, mitä monia kiinnostaa, että sä pystyisit vähän helpommin esittelemään just isommalle ihmisryhmälle tai edes toiselle henkilölle tätä laitetta, niin se on tietysti vähän semmoinen huono puoli, että se on niinkin henkilökohtaiseksi tarkoitettu tuo laite. Totta kai videotestatessa tuli heti mieleen, että joo, tämä resoluutio, tämä ääni ja tämä katselukokemus, niin tämä on todella laadukas laite sisällön kattomiseen. Mutta sitten taas tulee mieleen tuo hinta jälleen kerran, että onko se sisällön kattomiseen järkevä laite, varsinkin koska henkilökohtaisena laitteena sä voit katsoa sitä vaan yksin. Eli joo, sä voit tehdä sen argumentin, että tähän hintaan, joo, sä saisit ison telkkarin, mutta nyt sä voit saada niin ison telkkarin kuin sä haluat, mutta toisaalta telkkaria sä voit katsoa muiden ihmisten kanssa. Täällä virtuaalimaailmassa sä oot aina yksin katsomassa leffaa niin edespäin, joten sekin tulee tässä mieleen. Ja se hinta itse asiassa oli koko ajan siellä takaraivossa, kun tätä laitetta testas, että niinkin laadukas kuin se on, niin siitä puuttuu valitettavasti se wow-efekti, mitä mä olisin toivonut näinkin kalliilta laitteelta. Ja muutenkin tältä laitteelta, kun Apple on tätä hypettänyt uutena tämmöisenä teknologian seuraavana askeleena, niin se wow-elementti ei ollut itsellä siinä. Varsinkin kun on päässyt testaamaan muita vähän vastaavan tyyppisiä laitteita, jotka joo, ei ole yhtä laadukkaita teknisesti, mutta toteuttaa samat tehtävät, niin siitä puuttui se wow-elementti, ja se oli itselle semmoinen iso pettymys, kyllä täytyy myöntää. Eli yhteenvetona tämä on tosi laadukas laite, ja tosi tyylikkäästi muotoiltu, tosi erottuva muista VR-headseteistä, mutta kuitenkin se on vaan VR-headsetti. Ja sanotaan, että $1,000–1,500 hintaan tämä olisi ollut semmoinen wow, että onpas tämä laadukas verrattuna muihin, mutta koska tämä on niin älyttömän kallis, $3,500 alkaen, Suomessa veroja ja muiden kanssa tulee olemaan vielä kalliimpi, niin mä en vaan voi itse ainakaan suositella tätä laitetta kellekään, en edes itselleni tämmöisenä tekniikka-arvostelijana, joten niin. Alright, eli nyt on seuraava päivä tuosta viime klipistä. Olen vielä tuossa vähän yön yli miettinyt mun kokemusta Apple Vision Proon kanssa. Ja tässä on vielä muutama lisämiete, mitä mulla heräsi. Ja lähinnä nämä mietteet liittyy siihen, että mikä on tämän Vision Pro-laitteen ja tämän Vision-alustan tulevaisuus. Koska kuten mä sanoin, niin toi kokemus oli jollain tapaa pieni pettymys. Toki se resoluutio, kuten puhuttiin, ja kaikki muu oli tosi laadukasta, mutta se wow-elementti puuttuu. Ja mun mielestä se wow-elementti, se aha-elämys on tosi tärkeä tämmöisessä ensimmäisen
sukupolven laitteessa, varsinkin mitä markkinoidaan tämmöisenä mullistavana teknologian seuraavana askeleena. Ja koska tästä se puuttui, se herätti mulla kysymyksiä tämän alustan tulevaisuudesta. Varsinkin on ollut huhuja, että seuraava versio tässä laitteessa tulee vasta vuonna 2026, niin että miten tämä pysyy relevanttina edes sinne asti. No yksi juttu, mikä mulle tuli mieleen, on kyllä se, että kyllä tällä alustalla on potentiaalia, mutta se vaatii ehdottomasti sen, että tämä tulee tosi paljon hinnassa alas, ilman että se kompromissoi liikaa laatua. Et jos tuo laatu pysyy suht samana, suht hyvänä, niin sitten jos se tulee vaikka siinä 1000 euron paikkeille, niin sitten se voisi olla oikeasti laite, mitä isompi osa ihmistä voisi niinku vakavissaan harkita. Tuossa $3,500 aloitushinnassa siinä ei vaan ei mitään järkeä. Et mä en voi oikeasti kellekään suositella, että tommosen ostaisi tälleen, jos ei se tule johonkin sovelluskehitykseen tai johonkin muuhun tämmöiseen käyttötarkoitukseen. Ja siitä on ollutkin paljon puhetta, että tämä on vähän niin kuin tämän developer kit, että Apple on julkaissut tämän vähän niin kuin testinä, että tämä olisi voinut olla jopa pelkästään sovelluskehittäjille, mutta nyt se on niin kuin isommalle massalle silti myös saatavilla. Mä en tiedä, onko toi niin kuin totta vai ei, mutta siltä se oikeasti vähän niin kuin tuntui. Eli tällä alustalla on potentiaalia, mutta se vaatii sen hinnan alastulon. Ja totta kai se vaatii myös sen, että tälle tulee sovelluskehittäjiltä jotain appeja, jotka on oikeasti hyviä, jotka oikeasti hyödyntää tätä tilatietokone-konseptia, ettei ne ole vaan noita iPad-sovelluksia ja muita, mitä sä käytät tavallaan 2D tai 3D siinä ikkunassa, vaan että se jotenkin hyödyntää enemmän VR- ja AR-ominaisuutta. Ja myös se, että tämä VR-puoli on aika vähäinen, että aika paljonhan se niin kuin nojaa tuohon lisättyyn todellisuuteen, että oikeastaan ainoa VR-kokemus, todellinen VR-kokemus tällä laitteella on ne niin kuin environments, eli ne ympäristöt, mutta se on oikeastaan ainoa täys VR-kokemus, mitä tästä laitteesta löytyy. Ja mun mielestä Applen pitäisi vähän keskittyä siihen, että tässä olisi myös enemmän noita VR-kokemuksia, myös sen lisätyn todellisuuden lisäksi. Ja niistä appeista vielä se, että se todellakin vaatii niitä hyviä appeja, ja tällä hetkellä ne todellakin puuttuu tuosta laitteesta. Musta tuntuu, että kehittäjätkään ei vielä ihan tiedä, että mitä kaikkea tällä alustalla voi täysin tehdä. Ja liittyen niihin appeihin, tämän laitteen on oltava muutakin kuin tyylikäs ja siisti laite elokuvien ja sisällön kattomiseen, koska tällä hetkellä tohon hintaan niin ei ole mitään järkeä ostaa tuota laitetta, vaan että sä voit katsoa elokuvia yksin. Kylläkin tosi laadukkaasti, hyvällä äänentoistolla ja tosi korkealla resoluutiolla siistissä ympäristössä, mutta silti se niinku ei vaan käy järkeen kellekään tällä hetkellä. Eli joo, siinä mielessä oli semmoinen pieni pettymys, varsinkin kaiken sen alkuhypen jälkeen tästä laitteesta. Toki kuten sanoin, olihan se laadukas teknisiltä ominaisuuksiltaan ja myös siltä muotoilultaan tosi erottuva, tosi tyylikäs laite verrattuna muihin VR-headsetteihin, jotka on tehty muovista, jossa ei ole mitään ulkonäyttöä, joka näyttää sun silmiä ja muita grafiikkoja. Ja onhan siinä paljon semmoista kivaa extra Apple lisää, extra yksityiskohtiin huomioita kiinnitetty tuossa muotoilussa ja muussa. Ja yksi juttu, mikä tarvii kans mainita, on se, että se ulkoinen akku, mikä siinä on vähän kyllä rajoittava. Että se ei hirveästi rajoittanut tuossa lyhyessä testissä, mutta mä voisin kuvitella, että jos sulla aina on se johto, mikä tulee sieltä headsetistä siihen ulkoiseen akkuun, niin sun pitää pistää se jonkin taskuun tai muuta, niin tommoista ei löydy hirveän monista muista headseteistä, ja se on mun mielestä pieni rajoittava tekijä. Mutta hei, tässä oli mun nopeat mielipiteet. Mitä mieltä saat tästä laitteesta? Kiinnostaako sua enää yhtään toi laite ton alkuhypeen jälkeen? Kiinnostaisiko sua ostaa toi? Ja mihin hintaan sä voisit ostaa tämän tyyppisen laitteen? Mikä on se maksimihinta, mikä sun mielestä olisi sopiva tämmöiselle laitteelle? Pistäkää omia ajatuksia tonne kommentteihin, ja me nähdään taas erittäin pian seuraavan videon parissa. Kiitos katsomisesta. Se on moro.